Eräänä kauniina päivänä Jukolassa. Tuomas, täyttä päätäkö sinä puoliksi melkein lupasit käydä konttimaan provastin edessä? Juhani, papit ja virkamiehet ovat ihmisen häijyt henget. Eihän vapaata miestä voi 10 läpeiseen jalkapuuhun laittaa. Eero, jalkapuussa ei olekaan 10 läpeä. Juhani, kuinka monta sitten? Eero, kuinka monta tähteä Otavassa, kuinka monta poikaa Jukolassa? Juhani, 7 poikaahan meitä on, 7 läpeä. Kas kuinka ihmiset ja kova sallimus ovat yhdessä juonessa meitä vastaan. Ja jos viimein kiskottaisiin meitä jalkapihtiin kruunun voimalla, niin ihanalla ilolla istuisin konttipuussa minä. Aapo, miksi ilolla? Miksi ilolla? Juhani. Ethän sinä käsitä, mun veljeni, vihon tuomiovoimaa. Herrat haluavat meidän häpeävän, mutta kun olemme ilolla, ei tarkoitus onnistu. Aavo. Sinä kyllä myllerrät tulos kaiken olentasi perin pohjiin. Paleppas, kurja veli, sydämesi tuli kuohuvaa kattilaa viileällä vedellä kärsivällisyyden lirisevästä ojasta, joka halki niityn valta eteenpäin koukistellen hiljaa. Simeoni. Onhan muotos pikimusta ja veripunaisina pistävät pyörähtelee silmäs. Armahda ittees. Tuomas. Toisin kostaisimme, jos pantaisiin meidät istumaan häpeän istuimelle, mutta olkoon sydämemme rauhassa, kunnes tämä on tapahtunut. Juhani. Yhdestä maailman kulmasta kuumoittaa meille vieläkin rauhan päivä. Ilvesjärvi tuolla Impiväärän kupeilla on se satama, jonne purjehdimme myrskystä pois. Nyt olen päättänyt. Lauri. Sen tein minä ja menneenä vuonna. Eero. Minä seuraan teitä vaikka syvimpään luolaan, jossa on vuoden ukko keittelemässä pikiä. Tuomas. Menkäämme sinne kaikki. Juhani. Sinne siirrymme ja rakennamme uuden maailman. Mut siellä ei käsittäisi meitä esivallan voima. Metsä penikoitansa suojelee. Laitamme talon toisen kouriin vuodeksi. Siellä me pärjäämme. Simeoni. Halajanpa minäkin rauhan kammioon. Veljet, uusi koto ja uusi sydän luokaamme itsemme metsien kohdussa. Simeoni. Halanpa minäkin rauhan kammion. Veljet, uusi koto ja uusi sydän luokaamme itsellemme metsien kohdussa. Juhani. Kaikki yksimielisesti. Aapo. Kuinka päätät, Timo? Timo. Siinä minä missä muutkin, sanoo sananlasku. Aapo. Te muutatte ja minäkö jäisin tähän yksinäiseksi hongaksi Jukolan pihalle? Juhani. Nyt nahkapeitturille joka mies laillista välikirjaa tekemään. Kaikki yksimielisesti. Läksivät he miehissä välikirjan tekoon ja päättivät yhdessä uudet pykälät talon kirjanpitoon. Lopulta veljekset yhdessä päättivät antaa talonsa vuokraan nahkapetturille. Lopulta veljekset yhdessä elivät Impivaaran metsissä rauhallisesti ja iloisesti saalistaen omat ruokansa.